valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään pahalaistolakko numero 4, Mr. Discovery. Yksi Ferris Wheel ottaa johtopaikan. Ulkoa tulevat 6, Easy Peasy, 7, Najat Mikke. Ja tässä välissä on vielä 3, PVD Admiral, joka tulee toista rataa ensimmäisenä. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Hylätään 4, Mr. Discovery, Kimmo Sundström, syynä pitkä laukka numero 4 hylätty. 8, Racket Cat on johtavan takana, 9, Doolittle, sisu kolmas sisällä, ja 3, PVD Admiral nyt vaatimaan kärkipaikkaa, sen ulkopuolella 3, 7, Najad Mick, ja avauspuolikas kärki troikalle 17,0. Ja 7, Najad Mick nyt johtava ennakkoon 1,5 kierrosta matkaa maaliin, kädessä jatkaa 1, Ferris Webb, näin 3, PVD Admiral saa paikan toisesta parista ulkoa, 8, Racket Cat johtavan takana, 3. sisälle puikkaa 6, Easy Peasy. 3. ulos on puolestaan nostanut 9 Doolittle Sisu, 5 Moonlight River on 4. sisällä, ollaan kaartumassa etusuoralle. Kärkipaikalla jatkaa 1 Ferris Webb, 7 Night Mickey on johtavana rinnalla, 8 Racket Cat seuraa johtavaa, 3 PVT Admiral on toisessa ulkona ja kärki 2000 metrin väliaika viimeisessä lähdössä on 18.019.5 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 3. ulkona 9 Doolittle Sisu, 4. ulkona 10 Electric Power, 5. ulkoa 3. kiertoon 14 Moves Like Checker ja se saa kirjassa peränsä numeron 13 Ibis Heel. Tallikaarteesta on runsaat 800 metriä matkaa maaliin, 4. sisällä jatkaa 5 Moonlight River, 5. sisällä 15 Vivaldi Avengers nostaa nyt toiselle radalle ja porukan päättää 12 Millstones Vivide. 3. kierrossa ensimmäisenä on 9 Doolittle Star, sitä seuraa 14 Moves Like Checker, mutta kärjessäkin vauhti on hyvää. Hylätään 12 Millstones Vivid, Ari Moilanen syynä pitkä laukka numero 12 hylätty. 19. kolmas puolikas ja koko matkan on johtanut 1 Ferris Webb, 3. kautta sen rinnalle kiersi 7 Najad Mikke ja puikkaa nyt johtavan kantaan, kun 1 Ferris Webb johtaa, alkaa tehdä eroa muihin, kaukaa takaa on jo 4. kierrossa 14 Moves Like a Jagger. Se tulee vahvasti, on edennyt jo 3. kun on 300 metriä matkaa maaliin. 1 Ferris Webb johtaa, 14 Moves Like a Jagger lähtee takaa ajoon, kun kaadutaan loppusuoralle ja 200 metriä matkaa maaliin. 1 Ferris Webb johtaa, 14 Moves Like a Jagger tulee tuntumassa, etumatkaa kuitenkin vielä numerolla 1 Ferris Webb, selkeästi kun 100 metriä matkaa maaliin, se loppujen lopuksi tyylittelee viimeisessä lähdössä, 14 Moves Like a Jagger on yhtä selkeä, 2, 8 Racket Cat, 3, 1 on 1 Ferris Webb. Viimeiset 500 metriä, 17.5. Lähdön 10 voittaja on numero 1 Ferris Webb. Lähdön 10 tulojärjestys on 1 Ferris Webb, 14 Moves Like Jagger, 8 Racket Cat. Et 14 otta Ordingsfield Mall Lop Tio. Etusuoralle saapuu esittäytymään lähdön 10 voittaja. 3-vuotias Runa käynnisti kilpailuuransa komealla voitolla.
ja voittoaika on 18.4. Hevosen kasvattajan West Breeding Oy omistaa Tallikaakon Kasino Mikkelistä. Pekka Korpi valmentaa, Hannu-Pekka Korpi ohjasti. Paljon onnea!